lämpimästi tervetuloa tuota tähän iltapäivän vesihetkeen Topasia Live with Jonne Seppä jaksoon 15 minuutin stinttiin. Voiko sanoa stintti? Voi. Terve Jonne, tervetuloa. Morjesta. Joo, ehdottomasti voi sanoa stintti. En mä tosi tiedä, mitä se tarkoittaa, no, mutta se kuulostaa kauhean modernilta ja kivalta. No siis just näin, siis mä en ole ihan varma siitä, mutta kun puhutaan, että kuulostaa modernilta ja kivalta, niin me sun kanssa juteltiin vähän, että me otettaisiin aiheeksi tähän, kun sä oot tämmöinen yrityskulttuuri-ihminen ja yrittäjä, että me otettaisiin tähän aiheeksi läpileikkaava yrityskulttuuri. Eli me vartti pyörittäisiin tämmöisen aiheen ympärillä, niin jos puhutaan, että kuulostaa kivalta ja modernilta, niin no kerro ensin, mikä yleinen fiilis, sitten mä aloitin kysymään sulta tuosta, mitä tämä tarkoittaa, tämä läpileikkaava yrityskulttuuri. Miten menee? Hyvin menee. Tosi jänskää hypätä tämmöiseen live-fiidiin. On muuten elämäni ensimmäinen tämmöinen jonkin sortin niin kuin live-lähetys. Ja se ei tavallaan ole se pelottavin osa, vaan se, että tässä ollaan Jussi Kallan kanssa, niin todellakaan ei tiedä, mitä tapahtuu. Mutta siis tosi jees, kiva olla mukanakin. Itselle pilottiin ja vissiin vähän Topasialle pilottia, niin I'm in. Joo, tämä on ihan hauska. Tänään ollaan kokeiltu aika paljon. Ollut erittäin, täytyy myöntää, että on ollut viihdyttäviä. Itselle on tykännyt paljon näistä, mitä meillä on kaksi tänään ollut. Niin, jos puhutaan läpileikkausta yrityskulttuurista, niin mitäs tämä oikein tarkoittaa? Tää lähdetään vaikka siitä, että mitä yrityskulttuuri tarkoittaa. Joo, se onkin vaikea. He pistit heti vaikean jutun. Se on tosi vaikea juttu määritellä. Mä jotenkin määrittelin sen ehkä tosi suomalaisella tavalla, että yritys- tai organisaatiokulttuuri on sitä, miten me ollaan täällä pruukattu toimia. Se lienee jotain länsirannikon murretta se pruukaaminen, mutta semmoista aika hyvin tavallaan kuvaa sen jotenkin sen yhteisön tai ihmisjoukon niin kuin kirjoitetut ja kirjoittamattomat normit. Tämä jengi, tämä touhuaa yleensä arjessa näin. Joku sen on sanottanut niinkin, että yrityskulttuuri on sitä, mitä tapahtuu, kun kukaan ei ole katsomassa. Sekin on tavallaan siinä vähän sitä samaa kuin, että näin ollaan pruukattu toimia. Ja mä näen sen yrityskulttuurin ehkä sillä itse tosi arkisena, että mulle se merkkaa semmoisia juttuja, mitä tapahtuu firman arjessa, mitä tapahtuu tänään asiakastoimituksessa, miten tänään puhutaan asiakkaalle, miten tänään kohdataan joku työnhakijarekryhaastattelu. Mä näen se kauhean arkisina implementaatioina tai jotenkin semmoisina niin kuin arkisina juttuina, jotka sitten tulee ulos. En näe sitä kauhean tavallaan siis juhlavana tai minä niin kuin hypeasiana, vaan mulle se on jotenkin aika tavallinen arkinen juttu, mutta hirveän semmoinen niin kuin laaja-alainen. Se on aika lailla kaikki, mitä siellä firmassa tapahtuu, mutta kaikki aika arkinen. Jos miettii tuossa, kun miettii tuota aihetta läpileikkaava, niin mitä sitä sitten tarkoittaa tämä läpileikkaava yrityskulttuuri? Tekeekö se sitä ymmärrettävämmän vai vähemmän ymmärrettävämmän tuosta möhkölestä? Miten sä sanot, mitä tämä tarkoittaa sitten? No mä ajasin läpileikkaavuudella oikeastaan takaa vähän sitä, että yrityskulttuuri aika helposti assosioidaan niin kuin johdon jutuksi, johdon tai ehkä vähän HR:nkin jutuksi firmoissa, että helposti ajatellaan, että yrityskulttuuri jotenkin kuuluu niin kuin johdolle ja HR:lle. Mä oon samaa mieltä, että onhan niillä porukoilla sellainen varmaan erityisrooli, niin kuin pomot ja HR, että niillä on iso vaikutus vaikka työntekijäkokemukseen, mutta kyllä se mulle se läpileikkaavuus tarkoittaa sit sitä, että semmoinen tavallaan niin kuin aito yrityskulttuuri, kyllä se pitäisi näkyä sit siellä niin kuin yksilön tasolla, tiimien tasolla, ihan se arjen tekemisen tasolla, ja sillä lailla sitten voisi ajatella, että se on läpileikkaavaa, että se tulee sieltä jostakin, että se tavallaan niin kuin koherentti sama yrityskulttuuri on jotenkin totta siellä johdon tasolla ja vaikka HR:ssä ja sitten ihan siellä niin kuin arjen tekemisen tasolla. Ja mä jotenkin ajattelin sen läpileikkaavuuden niin, että jos meillä on niin kuin läpileikkaava jotenkin toimiva yrityskulttuuri, niin sitten sä löydät jonkun punaisen langan, vaikka niin kuin markkinointi ja tuotekehitys ja asiakaspalvelu ja vaikka asiakastoimitukset, firman eri funktiot. Sitten kun sä katot niitä ulkopuolelta, niin näissä on joku punainen lanka, että mä tavallaan saan kiinni, että miksi just tämä firma on vaikka miksi Motonet näyttää Motonetilta tai miksi Valio on Valio. Ja sitten mun mielestä meillä ei ole läpileikkaavaa eikä ehyttä yrityskulttuuria, jos sä otat sieltä niin kuin Aspan tai sitten sä otat rekrytoinnin tai sitten sä otat niin kuin myyntiporukan ja sitten susta vaikuttaa, että nämä kaikki on ihan eri porukkaa. Silloin se ei mun mielestä ole läpileikannut, silloin ne on niin kuin, se on randomia. Miten tuosta heräsi, jos mietitään vaikka meitä, niin mehän ollaan Topasia pieni startup, niin miten tämä niin kuin yrityskulttuuri, täytyisikö esimerkkinä, täytyisikö minun osata sanoittaa, minkälainen
meidän yrityskulttuuri on, ja niin kuin pystyä käsitteellistämään sitä, että no meidän yrityskulttuurimme on tällaista, ja se on, ja niin kuin tunnistaa se, että jo tämä on myös läpileikkaava. Tuosta punaisesta langasta mä saan jotenkin kiinni, ymmärrän sitä, että se tarkoittaa, että kuuluu yhteen, mutta esimerkiksi tulisiko minun pystyä sanottamaan, mikä näin pienen startupin näkökulmasta, mikä on meidän yrityskulttuuri, ja jos tulisi, niin miksi se on tärkeää? Tuli mieleen tuosta äskeisestä. Hyvä, tosi hyvä kysymys. Varmaan oleellista tosi siinä se, että onko se firma, onko vaikka topa-asia semmoisessa tilanteessa, että sitä yrityskulttuuria, että siihen yrityskulttuuriin pitäisi saada niin kuin kasvamaan uusia ihmisiä tai uusia tiimejä, tai että se pitäisi jotenkin saada toimimaan koherentisti se porukka. Mun mielestä se, että pitäisikö sun pystyä sanottaa se vai ei, niin mun mielestä se tulee sen kautta, että varmaan monessa pienessä firmassa, mikä topa-asiakin on, niin mä uskon, että sillä sanottamisella sinällään on tarvetta. Mä luulen, että intuitiolla tiedätte, että topa-asian pitäisi toimia suurin piirtein näin, ja se tulee jotenkin sellainen niin kuin kaverilta kaverille, ja se tulee luonnostaan. Mutta sitten, kun firma on vähän isompi, mun mielestä 10 henkeäkin on jo sellainen, että sitten asioita olisi hyvä olla niin kuin sillä pöydällä ja tiedostaa, että mut varsinkin sitten, jos firma kasvaa, niin kuin, että ollaan vaikka 5 hengen firma, ja ruvetaan rekrytoimaan porukkaa, me ollaan yhtäkkiä 50 hengen firma, niin ennen kuin niin tapahtuu, niin mun mielestä olisi tärkeää tavallaan, että mihin suuntaan me lähdetään tätä porukkaa kasvattaa, mikä on se punainen lanka, koska muuten käy niin, että ne eri osastot ja ne eri tyypit ja Liisa ja Maija ja markkinoinnit ja muut, ne on levällään siellä kuin jokisen eväät. Mutta mun mielestä oleellinen kysymys on ehkä se, että tarviiko sitä tavallaan selittää, tarviiko siihen juttuun adaptoida porukkaa vai ei. Et ei mun mielestä niin kuin pikkufirmalle, niin eiköhän se tule sieltä tavallaan ihan luontaisesti, niin kuin tulee vaikka joku liiketoiminnan suunnan pohtiminen, että eihän sitä tarvitse mitään juhlallisia menoja siihenkään. Eli onko se silloin tämmöinen, niin kuin millä paketoidaan sitten, kun on suurempi firma, niin se yhteinen suuntaviiva, yhteisessä jotenkin jollain lailla suuntaviivassa pysyminen. Eli siinä vaiheessa sitten, onko siis yrityskulttuuri tämmöistä, siis se liittyy silloin johtamiseenkö? Kyllä, joo, siis on sillä iso tekijä johtamiseenkin. Mun mielestä ehkä jopa niin, että ehkä johtaminen on alisteista yrityskulttuurille, että mä jotenkin näen sen yrityskulttuurin roolin niin, että sen pitäisi olla joku semmoinen tavallaan niin kuin tekemisen tapa tai tyylilaji tai meininki, että jota noudattamalla me tullaan pääsee sinne bisneksen tavoitteisiin. Että jotenkin siinä järjestyksessä vielä, että tavallaan ensin olisi ne bisneksen tavoitteet, että tämä firma, vaikka topa-asia on matkalla tänne, se edellyttää meiltä tämmöistä tekemisen meininkiä, tämmöistä asennetta, tämmöisiä motivaatioita, tämmöistä yhteistoimintaa. Ja se olisi se yrityskulttuuri, että minkälaisella menolla, minkälaisella keskenäisellä kommunikaatiolla, minkälaisella tyylillä, minkälaisella asenteella me tullaan pääsee sinne, mihin me halutaan. Ja mun mielestä johtaminen on tavallaan alisteista sit sille yrityskulttuurille, että sehän on tavallaan yksi dimensio siihen, että se yrityskulttuuri vaatisi meiltä tällaista, tai meidän tuleva liiketoiminta vaatisi tällaista yrityskulttuuria, jonka palasena on johtaminen. Niin mä ne käsitteet jotenkin itse näen. Onko sulla tullut monesti vastaan, tai onko tullut vastaan semmoisia, että mietitään, että no mitä hitto, eihän tässä ole mitään järkeä. On älyttömän monta kertaa yrityskulttuuria vielä enemmän ihan kaikkeen muuhun, mutta on jo. Tämä yrityskulttuuri liittyen, tai siis mikä on ollut, jos sulla tulee mieleen, nousi mieleen tuosta kysymys, että tuleeko mieleen jotakin tapausta, missä on ensin lähtökohtainen ajatus on ollut tai reaktio, että mitä hittoa tämä oikein on, että tässä on mitään järkeä, mutta sitten se onkin kääntynyt ihan päälaelleen, tai sinun päässä on käynyt se oivallus, tai siinä ryhmässä, kenen kanssa olet tehnyt töitä, tai se ryhmittymä, missä olet tehnyt. Tuleeko mieleen jotakin tämän tyylistä tilannetta? Tulee joo, kyllä se on aika tavallinenkin mun mielestä ehkä se, että yrityskulttuuri jotenkin mielletään kauhean esimerkiksi juhlavaksi, että puhutaan niin kuin missioista, visioista, yrityskulttuureista jotenkin samalla tavalla, tai samalla tasolla, ja kyllä se aika yleinen oivallus on se, että okei, se tarkoittaa sitä, että miksi meillä arjessa toimitaan noin, tai että se monesti myös se yrityskulttuuri arkisella tasolla se tuo jotain selityksiä semmoisiin asioihin, että firmoissa tuntuu, että tapahtuu jotain outoja juttuja, että vaikka johto tai HR, niin kun tuntuu, että täällä tapahtuu ihan kummia asioita, mä en ollenkaan tajua, ne on jotenkin ennustamattomia, ja sitten se yrityskulttuuri saattaa olla selitys niille niin kuin randomilta tuntuville jutuille tai niille niin kuin ikään kuin oudoille ilmiöille. Että kyllä monesti ne lamput herää sit sitä kautta, että on jotain lopulta oikeasti tosi arkista ja sitä kautta yksinkertaista, vaikka se tavallaan ilmiö onkin tosi monimutkainen ja sillä lailla abstrakti.
Eli onko se näin, että se punainen lanka ei ole, niin, eli se oivallus tapahtuu siinä, kun hoksaakin, että tässä onkin tämä punainen lanka ja se johtuu siitä. Eli onko se silloin sen tarinan rakentamista enemmänkin niiden, tai tarinan sanottamista? Joo, hoksaa joko, kyllä. Hoksaa joko se punaisen langan itse, tai sitten hoksaa se punaisen langan puutteen. Mun mielestä molemmat on tosi niin kuin, hyviä havaintoja, että koska niistä sit voi mennä eteenpäin. Jos huomaa se punaisen langan, niin sä voit lähteä vahvistamaan sitä punaista lankaa, ja se on ihan yhtä mehukas, ehkä jopa mehukkaampi tilanne niin kuin kehittymisen kannalta on se, että sä tajut, että ei tässä kokonaisuudessa oikeastaan ole mitään punaista lankaa. Minkälainen voisi olla, anteeksi, jatka vaan. Niin, sittenhän sulla on tavallaan vaikka mitä otettavaa, kun sä tajuut sen, että tästä puuttuu punainen lanka, minkälainen se punaisen lanka pitäisi olla, ja sitten lähdet tekemään. Minkälainen voi tuommoinen esimerkki olla? Jos nousee mieleen joku, minkä pystyt sanottamaan ja tahottua esille tuommoista, jos on kyse arkista asioista ja sitten jos tulee semmoinen, että punainen lanka puuttuu, niin minkälainen se tuommoinen esimerkki voisi olla? No, joo, ehkä se. Ja väliin vielä tässä, jos joku on tällä hetkellä seuraamassa, niin jos tulee Jonnelle kysyttäviä esim. Teeman läpileikkaa yrityskulttuurikulmaan, niin laittakaa vaan tuohon kommenttiin, niin mä saan bongattua sitten sieltä. Kysyttyä Jonnelta. Vielä on kumminkin hyvät 3,5 minuuttia, mutta niin, tuohon kysymykseen. Siis ehkä se on tosi tavallinen ja tärkeä esimerkki on mun mielestä se, että miten firma rekrytoi. Ja siinä varmaan tarvii olla jotain yrityskulttuurista oivaltamista tai pitää löytää se punainen lanka. Tärkeää on ensin ymmärtää, että minkälaiset tyypit siihen firmaan sopii. Puhutaan tämmöisestä culture fitistä, mutta se on mun mielestä vaan se, että tavallaan, että ketkä tyypit tähän niin kuin organismiin tähän porukkaan sopii, ja ketkä edustaisi sitä tavallaan tulevaisuuden tavoitekulttuuria. Ja sitten se konkreettinen, se on se oivallus, sitten se, että mitä konkreettisesti siitä voi tapahtua, niin että ruvetaanhan me rekrytoinnissa määrätietoisesti niin kuin etsimään niitä tyyppejä. Koitetaanhan me tavoittaa ne tyypit, jotka olisivat sen tavoitekulttuurin mukaisia, ja sitten ennen kaikkea, että tullaanhan me seuloneeksi niitä tyyppejä sen mukaan. Tänne ei tavallaan niin kuin tähän firmaan pääsee töihin, jos sä oot todella hyvä sen niin kuin tulevaisuuden kulttuurin edustaja ja täydellinen culture fitti, mutta sä et pääse töihin pelkillä vaikka teknisillä taidoilla tai sun mahtavilla osaamisilla tai sun valtavilla verkostoilla, vaan että tavallaan että nostetaan se yrityskulttuuri niin tärkeäksi. Toi on mun mielestä aika tärkeä ja arkinen esimerkki, että silloin se yrityskulttuuri on tavallaan muuttanut jotain arkea, kun me ruvetaan tekemään niin kuin rekrytointivalintoja sen perusteella. Ja se on mielestäni super tärkeä esimerkki, että se on myös älyttömän iso, mikä vaikuttaa yrityskulttuuriin, että mitä porukkaa sä rekryt. Mikä voisi olla toinen esimerkki? No toinen varmaan semmoinen, tätä on hatusta heitetty esimerkki tavallaan, että mikä voisi olla niin liiketoiminnallinen alisteinen juttu, että jos on jo firma on sellaisessa tilanteessa, että niiden bisnes on sulamassa alta, niin kun bisnes on uhattuna, Ja ainoa ulospääsy siitä on, että nyt pitäisi voida keksiä jotain uusia palvelutuotteita tai me ei pitäisi lähteä johonkin tavallaan villiin markkinaan ja ollaan ehkä historiaa ehkä siinä, että on niin kuin leivottu aika paljon sitä samaa, että silloin voisi ajatella, että olisi tärkeää lisätä innovatiivisuutta yrityskulttuurissa, jotta niitä tavallaan uusia avauksia ja rohkeutta siihen löytyy, että silloin se arjen toteutus, että mitä silloin pitäisi lähteä tekemään, niin silloinhan pitäisi varmaan niin kuin tutkia, että mitkä tässä firmassa voisi lisätä rohkeutta. Onko siellä tavallaan jotain, niin kuin, tarviiko siellä pelätä oman jakkaras puolesta, millä me lisätään rohkeutta epäonnistua, millä me tehdään jostain yhkäisistä kokeiluista läpinäkyviä. Että sellainen tavallaan tukisi sitä sen bisneksen suuntaa, jos se bisnes oli siinä tilanteessa, että nyt voi käydä huonosti, jos ei löydetä tähän jotain uutta villiä ratkaisua, niin minkälaista toimintaa se edellyttää meiltä? No se edellyttää meiltä innovaatioita. Miten me luodaan innovaatioita? No täällä nyt saa jatkossa mokata, lisätään psykologista turvallisuutta, voitetaan tehdä lyhkäisiä kokeiluita, että sitä kautta se niin lähtisi rakentumaan. Siinäkin taas, niin että se punainen lanka sieltä bisneksen tilanteesta ja bisneksen tavoitteista sitten johonkin semmoiseen arjen tekemiseen. Tuossa meillä on 30 sekuntia aikaa, niin saan viettyä vartista kiinni, niin ehkä tämmöinen loppufiiliskierros vaan, että täytyy lyödä tälle törkeästi tähän seis ja mitkä on fiilikset? Mikä fiilis tämä hyvä fiilis, ihan järjetön kiirehän tässä oli, mutta siis tosi, niin kuin toi kiireen tuntui, että kello juoksee ja muuta, mutta siis hyvä fiilis, tämähän oli ihan, tuntui, että luontevaa keskustelua ja päästiin ehkä joku 4% siitä, mitä mä olin ajatellut sanoa, mutta se, niin kuin, tämähän on hyvä.
Ja jes. Minulla myös erittäin hyvä fiilis. Oli kiinnostava tuosta, mä ymmärsin vähän tuo punainen lanka teemaa, niin sai pikkasen sitä ehkä ajatusta siihen. Niin mäpä se laitan tässä, kiitos Jonne, mä laitan tämän ajastimen ja upean biisin taas tänne ja lopettaa livestreamia. Terve, kiitos. Kiitos, moi.